tuoni tarvii läpimurtoa. Herra on näyttänyt, että luopumuksen henki yrittää, vihollisen vaikuttama luopumuksen henki yrittää vaikuttaa tällä hetkellä seurakunnassa tosi voimakkaasti, siis Kristuksen seurakuntaruumiin keskellä. Me eletään lopun aikoja. Raamattuhan puhuu lopun aikojen herätyksestä ja luopumuksesta, joka tulee samaan aikaan. Monet luopuu ja valtavasti tulee ihmisiä uskoon. Nyt me tehdään semmoinen homma, että mä toivon, että mahdollisimman moni, joka pystyy, polvistutaan Pyhän Kaikkivaltia Jumalan edessä. Täällä kotikatsomussa. Mennään hetkeksi Herran eteen. Me ollaan samalla tasolla. Se, joka pystyy polvistumaan. Tämä kuvastaa sitä, että me nöyrytään Pyhän Jumalan edessä. Me ollaan samalla tasolla. Suomen kansa, Suomen kristikansa on unohtanut monin paikoin sen, kuinka suuri meidän Jumala on. Kuinka Jeesuksella, Kristuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Vihollinen yrittää, niin kuin Herra on näyttänyt, luopumuksen hengellä täyttää seurakuntaa niin, että uskovat ei rukoile, uskovat vetäytyy pois Jumalan läheisyydestä sinne maailman menoihin ja rientoihin. Ja vähemmän ja vähemmän välitetään kaikki valtiasta Jumalasta. Ja me nyt nöyrymme Pyhä Israelin Jumala, kaikki valtias, Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin Jumala. Me Isä, nöyrymme sun edessäsi, Herra Jeesus Kristus, mestari, sinun nimessäsi. Me pyydämme anteeksi tämän kansan luopumusta, me pyydämme anteeksi tämän sun oman kansasi rukoilemattomuutta. Ja sitä, että sun oma kansasi on työntänyt sinut syrjään. Me pyydämme, Isä, tätä syntinä anteeksi, Herra Jeesus Kristus, sinun nimessäsi. Kiitos, Herra Jeesus, että sinussa on voitto. Kiitos, Jeesus, että sä voitit kaikki vihollisen vallat ja voimat Golgata ristillä. Me julistetaan tässä hetkessä läpimurtoa, Jeesuksen Kristuksen Herrauden läpimurtoa tämän Suomen ylle. Myös sen luopumuksen henki, me sidotaan tuo luopumuksen henki Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me julistetaan Jeesuksen Kristuksen Herrautta, Jeesuksen Kristuksen voittoa yli tuon luopumuksen hengen, yli sen valheen hengen, yli niiden henkivaltojen, jotka yrittää vetää uskovia pois, Herra, sun läheisyydestä. Me julistetaan Jeesuksen Kristuksen voittoa hengellisen laiskuuden ylle, joka yrittää vetää uskovia siihen pisteeseen, että uskovat ei rukoile, uskovat ei käy seurakunnassa, ei käy rukouskokouksissa, ei mitään, ei välitetä Herrasta. Me julistetaan Jeesuksen Kristuksen voittoa tuosta hengellisestä laiskuudesta, hengellisestä, tuosta uneliaisuuden hengestä. Me julistetaan sitä voittoa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä me sidotaan nuo laiskuuden hengen henkivallat, me sidotaan uneliaisuuden hengen henkivallat, me sidotaan tuo luopumuksen henki valta Suomen yltä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja me julistetaan Jeesuksen Kristuksen ristillä saatua voittoa kaikkien henkivaltojen yli, jotka tätä maata ja uskovia ja ihmisiä tässä maassa yrittää sitoa. Me julistetaan koko Suomen ylle. Jeesus Kristus on Herra. Me julistetaan Jeesuksen Kristuksen evankeliumin läpimurtoa. Jeesuksen Kristuksen voittajan läpimurtoa. Voittoisaa läpimurtoa tämän maan ylle ja kristikansan ylle. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Me nöyrymme, Pyhä sun Isä, kaikki valtias Jumala sun edessäsi, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, että se mikä me julistetaan maan päällä, se on totta taivaassa, Jeesus sun nimessäsi. Kiitos Jeesus, hallelujaa, hallelujaa, aamen. Kiitos Jeesus, kiitos Herra. Kiitos Herra, kiitos Herra. Tämmöinen oli pakko tehdä.
Mennään tuota Efesolaiskirjeeseen vielä hetkeksi aikaa. Mä julistin viimeksi Jumalan sota-asusta. Tullut tosi paljon palautetta, että siis paikalla olevia ja live-katsojien, niin monien elämässä on tapahtunut se, että se on pysäyttänyt heitä. Se on pysäyttänyt, he ovat kääntyneet takaisin Herran tielle. Ja vajavainen ihminen kuin olen, ja monestikin on näin, että kun julistaa tuota, niin siten, että luen yhden jakeen ja sitten opetan kautta julistan siitä jakeesta ja sitten seuraava jaa ja opetan ja julistan siitä. Ja välillä voi käydä silleen, että hyppää jonkun jakeen yli. Näin meille vajavaiselle ihmiselle voi käydä. Ja mulla kävi tuota, niin siinä saarnassa tämmöinen, että mä hyppäsin yhden jakeen yli, niin mä haluan palata siihen. Mä haluan palata. Vaikka mä käsittelin hengen miekkaa ja pelastuksen kypärää sen saarnan aikana, niin mä haluan siltikin vähän palata siihen. Kerrotaan lyhyesti tässä ennen kuin mennään eteenpäin. Efesolaiskirje 6. luku. Luetaan ensin jakeesta 12. Tai itse asiassa liittyy siihen tämä jae 12, mitä justiin tässä rukoiltiin. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan. Siinä mielessä on verta ja lihaa vastaan, että tuo luopumuksen henki ja tuo rukoilemattomuus, minkä Herra on näyttänyt, hän ei voi vuodattaa herätystä tämän kansan ylle ennen kuin tämä kansa alkaa rukoilemaan. Mä sanon tämän suoraan siitä, mitä Jumala mun sydämelleni näyttää ja puhuu. Kaikki on valmiina. Kaikki on valmiina. Mitä tässä maassa tarvii tapahtua? Kuin syväksi pimeys ympärillä tarvii mennä, että ennen kuin uskovat Suomessa alkaa rukoilemaan? Tämä on herätyshuuto. Koko Suomen kristikansalle. Herätyshuuto. Meidän on laitettava ne rukousalttarit kuntoon. Ennen kuin rukouskokoukset täyttyy ihmisistä, meidän on turha odottaa sitä isoa hengenvuodatusta. Me ollaan saatu nähdä merkkejä täällä meilläkin herätyksen hengestä monella tavalla. Kaikki on valmiina herätykselle, mutta Herra odottaa, että tämä kansa nöyrtyy ja rukoilee häntä. Kaikkia herätyksiä, mä oon lukenut paljon herätyksen historiaa, kaikkia herätyksiä yhdistää kolme samaa asiaa. Rukous, rukous ja rukous. Kaiken keskiössä on kolme asiaa. Rukous, rukous ja rukous. Ja kristikansan keskeltä tämä asia on vähän kadoksissa. Niin mä sanoin, että mun on täytynyt siinä meidän yhteisessä tuli, herätyksen tuli tapahtumassa kerroin, niin mun on täytynyt alusta asti julistaa Jeesuksen Kristuksen Herrautta, Jumalan suuruutta kaiken yli. Ja kuinka Jeesus Kristus on todella kaikkivaltias, hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Julistanut ristin ja veren evankeliumia, hänen ristinsä työn kokonaisvaltaista voittoa. Uskovien sydämestä on monin paikoin kadonnut se, tai jollain tavalla se on syrjässä tämän maailman paineiden ja huolien ja vihollisen vaikuttamien asioiden kautta, niin tosi monilla on tavallaan, Jumala on niin kuin omassa elämässä hyvin, tosi pienenä. Ja Herra haluaa tehdä muutoksen siihen. Jumala on kaikki valtias Jumala. Jeesuksella Kristuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kaikki valta. Mä voisin sanoa monia juttuja, varsinkin tuollaisen riivaan ja ulos jo tilanteessa, niin tulee merkillisiä asioita, tulee esiin sieltä. Tai no ei merkillisiä, mutta siis tavallaan monille ihmisille merkillisiä. Jumalan sana toteutuu niin konkreettisesti. Se, mikä me julistetaan täällä, niin se tapahtuu hengen maailmoissa. Sillä Jumalan sana on niin ja aamen. Se, mikä me sidotaan taivaassa, mikä me sidotaan ulossa jo tilanteissakin, ne on sidottuna taivaassa. Ne on sidottuna. Monia asioita, en mene siihen enempää. Mutta niin kuin tässä jakeessa 12 sanotaan, meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan. Nämä tarkoittaa siis demonisia henkivaltoja, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Samalla kun on hallitukset ja vallat ja voimat, niin vihollisen valta on siellä taivaan avaruuksissa,
Mutta meillä on voitto kaiken niiden yläpuolelle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Ja uskovat alistuu sen vihollisen painostuksen alle uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja jatkuvasti ja kaikissa asioissa. Mutta meillä on voitto. Me ollaan voittajan puolella. Amen. Kun sä oot Jeesuksen omaa, niin tiedätkö, sä oot enemmän kuin voittaja. Amen. Sulla on auktoriteetti kaikkien niiden pimeiden valtojen voimien yli. Ja se, mitä maailma, mitä sun liha, mitä maailman henki, vihollinen yrittää saada sut luopumaan Herrasta, että sä et rukoile, sä meet kauas Jeesuksesta. Sun pitäisi tehdä päinvastoin. Laittaa rukousalttari entistä lujemmin kuntoon. Lukea entistä enemmän Jumalan sanaa. Käsittämätön voima tässä sanassa. Riivaa ja ulosajo tilanteessakin. Tämä näkyy niin, niin konkreettisesti. Lukee Raamattua, niin riivaajat vapisee. Ne vapisee meidän, sinun ja minun edessä, kun meissä on Jeesus. Ja kun me luetaan Jumalan sanaa, niin vapisee vielä enemmän. Tämä on niin valtavan voimallinen tämä sana. Ja silti tämä on tosi monilla siellä hyllyllä. Mä vetoan Suomen kansaan, kristittyihin. Nyt on aika oikeasti alkaa rukoilemaan ja lukemaan Jumalan sanaa. Ja laittaa elämän linjaa Jumalan sanan kanssa. Mä vetoan, hyvä uskova sisko ja veli, sinun Jeesuksen nimessä. Sen tähden ottakaa päälle ne Jumalan koko sota asuu voidakseni pahana päivänä tehdä vastarintaa, kaikki suoritettua, ne pysyä pystyssä. Seisukaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Me käytiin tuota läpi, että totuuden vyö, se on hyökkäysase. Olkoon pukuna ne vanhurskauden haarniska. Niin kuin mä kerron näystä, jonka Herra näytti tähän sota-asuun liittyen. Tosi iso alue, vain muutamilla se oli täynnä kristittyä, joiden ympärillä demonit pyöri niin kuin ne halusivat. Ne heitteli niitä kristittyjä ihan miten vaan. Vain muutamia ensin näin kristikansasta, jolla oli koko Jumalan sota-asu päällä. Vain muutamia. Monella oli kypärä vinossa, pelastuksen kypärä vinossa. Vanhurskauden haarniska roisku, miten sattuu. On ehkä tultu uskoon, mutta sitten eletään ihan maailmassa. Vanhurskauden haarniska suojelee pahan palavilta nuolilta. Ja se on valtava voimallinen ase, vanhurskaus, joka tarkoittaa syyttömyyttä Jumalan edessä. Mutta me voidaan, niin kuin siinä näyssä, tosi monilla se roikkuu se vanhurskauden haarniska päällä. Herra haluaa pukea meidän ylle totuuden vyön, vanhurskauden haarniska. Kenkinä jaloissamme alttius, rauhan evankeliumme. Näistä voisi jokaista jakeesta kertoa tosi pitkään. Mulla jää viimeksi lullistamatta tuo yksi ae, koska mä monesti teen sitä, että mä... mä julistin tosiaan yhdestä jakeesta ja sitten menin seuraavaan, niin hyppäsin vahingossa tuo yhden jakeen yli. Ja sitten mulla on sellainen, että kun mä aina katson kelloa välillä, että itse on mennyt ulkoilla aikaa, että mä en halua tätä liian pitkään piettää, niin yritän aina vähän lyhentää ja tiivistää ja tiivistää. Mutta kengät jaloissa rauhan evankeliumille, niin tossakin olisi paljon kerrottavaa, mutta en mene siihen enempää. Mutta kengät alassa on paljon parempi kulkea kuin ilman kenkiä. Jos meillä on rauhan evankeliumin kengät jalassa, meillä on täynnä Jumalan rauhaa. Me halutaan kulkea sen evankeliumin, mä sanon lyhyesti, kulkea sen evankeliumin sananmukaisesti, Jumalan sananmukaisesti. Silloin vaikka tulee kylmää ja kuumaa ja risua ja kiviä ja ryteikköä, niin meillä on hyvä mennä. Me pystytään kengät jalassa juokseen nopeasti. Avojalkaisissa on paljon vaikeampaa. En mene siihen enempää. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja sitten tuo, ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ainut näkyvä ase, tässä on hengen miekka tässä Jumalan sota-asussa. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka. Näyssä monilla pelastuksen kypärä oli vinossa. Kun me tullaan uskoon, meidän päälle puetaan pelastuksen kypärä. Kun me aletaan elämään Jumalan sanan mukaan,
niin meidän mielen, sydän alkaa puhdistua, mieli alkaa puhdistua. Meidän mieli on taistelukenttä. Vihollinen pystyy yhä vähemmän ja vähemmän hyökkäämään meitä vastaan. Ne on tavallaan pienempiä ja hennompia ne vihollisen hyökkäykset, kun meillä on kypärä päässä. Ja kun me vahvistutaan Kristuksessa. Se yrittää aina ujuttautua eri puolilta tavallaan ajatusmaailmaa. Mutta meillä on kypärä päässä. Kun me kuljetaan Jumalan sanan mukaan, se kypärä alkaa suojelemaan meitä. Meidän ajatusmaailmaa. Ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Siinä näyssä hengen miekka oli monilla todella painava. Monilla uskovilla se oli maassa, eli ei lueta Jumalan sanaa ollenkaan. Tässä oli monilla tosi painavaa, että niillä oli miekka kädessä ja ne tuntui, että ne pystyi edes nostamaan sitä miekkaa. Se tarkoittaa sitä, että ei lueta Jumalan sanaa, ei eletä Jumalan sanan mukaan. Ei eletä linjassa Jumalan sanan kanssa. Silloin sitä Jumalan sanasta ei tule sitä voimaa. Suomi on maa, jossa olikohan toiseksi vai kolmaksi niitä raamattuja. Silti täällä niin kuin raamatun tuntemus on kristillistä maista niin yksi heikoimpia. Ei se voima tule siitä, että se raamattu on sillä hyllyllä tässä laatikossa. Niin ei se voima tule sitä raamatusta sun elämään. Sama jos mulla on auto tallissa, mulla on hieno mahtava auto, jossa on paljon voimaa ja on siellä tallissa, niin jos mä käyn kattelemaan sitä autoa ja sitten lähden käveleskelemaan, niin jatkaa matkaa, laitaa vaan ovet kiinni, niin enhän mä saa sitä voimaa siitä autosta. Tai en mä taas saa sen niin auton tavallaan hyötyä käyttöön. Se vie mut nopeasti paikasta A paikkaan B ja siinä on se kaikki auto hienoudet käytössä, jos en mä käytä sitä autoa. Se on sama, jos me käytetään Jumalan sanaa, niin Jumalan sanan voima ei tule meidän elämään. Mutta kun meillä on, me eletään Jumalan sanan mukaisesti, niin meillä on hengen miekka kädessä, jolla me voimme murtaa vihollisen muureja, murtaa vihollisen hyökkäyksiä. Vihollinen, kun hyökkää meitä vastaan, me tiedetään heti, että jaa, tuo on valhe, me en ota sitä vastaan. Jeesuksen nimessä saatana häivy. Alas painavat syyttävät ajatukset. Ne on aina vihollisesta. Me käydään Jumalan sanalla sitä vastaan. Kun me tunnetaan Raamattu, me tunnetaan Jumalan sanaa, me osataan arvioida niitä, miten vihollinenkin pyrkii hyökkäämään meidän ajatuksia. Me opitaan arvioimaan niitä ajatuksia niin, että me tiedetään, tuo ei kyllä tule Herrasta ja tuo on Jumalasta. Ja mikä on Jumalan sanan mukaista, niin otetaan niitä vaan vastaan. Ja me ei opita sitä Jumalan sanaa, ellei me lueta sitä Jumalan sanaa. Hengen miekka, joka on Jumalan sana. Se on niin voimallinen hengellinen ase, raamattu, että meidän on vaikea edes tajuta sitä. Se on niin voimallinen ase. Ja se on todellista tuolla henkimaailmoissa. Todellista. Jumalan sana toteutuu just niin kuin se on kirjoitettu. Otetaan se Jumalan sana käyttöön. Aletaan lukea päivittäin Raamattua. Mä oon tehnyt parikymmentä vuotta jo silleen, että joka aamu, missä ikinä mä oonkaan, ensimmäinen ruoka, mitä mä syön, on Jumalan sanan ruoka. Elävä leipä. Ja mä rukoilen. Se on paras aamiainen, mitä löytyy. Tehdään hyvät uskovat, että tuo näkyy, minkä Herra näytti, se muuttuu sellaiseksi, että uskovilla enemmän ja enemmän on hengen miekka kädessä, joka on kirkas, joka on vahva. Ja hengen miekalla siinä näyssä, kun oli hengen miekka kädessä, koski uskova, joka oli alas painettu, niin hän alkoi virkoamaan ja nousemaan ylös. Jumalan sanassa on voima. Ihmeellinen voima. Tää kohisi koko ajan. Lyhykäisyydessään. Näin. Sitten mennään Tuomarien kirjaa. Mielenkiintoisia asioita. Tuomarin kirjaa ja mennään 6. lukuun.
Haluaisin lukea ilman laseja, että koko. Tuomarin kirja 6. luku ja luetaan vaikka jakeesta. Jakeesta 14. Silloin Herra kääntyi häneen ja sanoi. Kun puhutaan vanhassa testamentistakin Herrasta, niin tiedätkö se tarkoittaa Jeesusta Kristusta aina? Aina. Jeesus Kristus ilmestyi Gideonille. Muuten mä tulin tässä mieleen. Mä haluan sanoa, tietääkö joku, mikä on koko Raamatun vanhan ja uuden testamentin punainen lanka? Voi sanoa kultainen lanka. Jeesus Kristus. Ensimmäisestä jakeesta viimeisen jakeen ja kaikkien sieltä väliltä Jeesus Kristus on punainen lanka, sekä vanhassa että uudessa testamentissa. Tämä nousi mieleen, mä haluan lyhyesti kertoa. Ensimmäinen Mooses, ensimmäinen luku, ensimmäinen jae. Alussa loi Jumala taivaan ja maan. Tässä käyttää alkukielessä käytetään sana Elohim. Elohim tarkoittaa isää, poikaa ja pyhää henkeä. Se tarkoittaa Jumalat yhdessä, kolmiyhteinen Jumala, joka on yksi Jumala. Isä, poika ja pyhä henki. Kolmiyhteinen Jumala, joka on yksi Jumala. Meidän on vaikea ymmärtää, käsittää pienellä ihmiskäsityksellä sitä, että miten voi isä, poika ja pyhä henki olla 100-prosenttisesti yhtä. Jumala on yliluonnollinen Jumala. Hän on niin paljon suurempi kuin me voidaan ikinä kuvitella. Elohim loi taivaan ja maan. Jumalat monikossa yksikössä loi. Huomaatko? Jumalat, isä, poika ja pyhä henki yksikössä loi. Kolmiyhteinen Jumala on täydellisesti yhtä. Ensimmäisen Raamatun ensimmäisen luvun ensimmäisessä jakeessa puhutaan, kerrotaan kolmiyhteisestä Jumalasta. Jeesus Kristus on ensimmäisestä jakeesta lähtien koko Raamatun kultainen lanka. Täällä Jeesus ilmestyy Gideonille. Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassasi ja vapauta Israel Midianin kourista. Minä lähetän sinut. Gideon on siis Jumalan soturi. Tuossa hetken aikaisemmin enkeli ilmestyy Gideonille ja sanoo hänelle, että Herra olkoon sinun kanssasi, sinä sotaa urho. Gideon on Jumalan soturi. Ja Gideon on yksi niistä tosi monista Jumalan sotureista Raamatussa. Niistä ihmistä, joita Herra käyttää väkevästi. Hän on todella nöyrä Jumalan palvelija. Niin kun me nähdään kohta, niin Gideon tiedostaa, että hän on itse vajaavainen ihminen. Hän ei kykene omassa voimassaan vapauttamaan Israelia. Hän ei kykene omassa voimassaan täyttämään Jumalan kutsua. Mutta hänen sydämensä on kiinnittyneenä kaikki valtiaaseen Jumalaan. Hän on vain kuulijainen Herralle ja hänen äänelleen. Hän tietää, että Herra kykenee. Kaikki valtialla Jumalalla on voima. Tehdä ihmeellisiä asioita. Mä sain sydämelle, mulla nousi sydämelle, kun mä rukoilin tätä iltaa. Tää Gideonin tilanne. Herra kääntyi hänen ja sanoi, mene tässä voimassasi, vapauta Israel. Mä koin sydämessäni, että Jeesus Kristus sanoi Suomen seurakunnalle, Suomen Sionille, nouse ylös. Mene tässä voimassasi, vapauta Suomi perkeleen kynsistä Jeesuksen nimessä. Sillä me ollaan voittajan puolella. Jeesus Kristus on todella, hän on kaikki valtias. Hän on suurempi kuin me voidaan kuvitella. Mene tässä voimassasi, vapauta Israel Midianin kourista, minä lähetän sinut. Hän vastasi hänelle, oi Herra. Millä minä vapautan Israelin? Minun sukunihan on heikoin Manassessa ja minä itse olen kaikkein vähäisin isäni perheessä. Kertoo Gideonin sydämen asenteesta. Hän tietää, että todellakin hän on vajavainen ihminen. Hän ei yksinään pysty.
mutta Herra pystyy. Herra pystyy. Me luetaan ihmeisiltä tuntuvia asioita kohta tässä, ja mä haluan sanoa, ja toivottavasti nousee montakin kertaa mieleen tämän saarnan aikana, että Jumala on sama tänä päivänä. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iänkaikkisesti. Sama Jumala, josta me luetaan tässä, hän on totta tänäkin päivänä myös sinun elämäsi tilanteisiin. Tämän koko kansan tilanteisiin. Herra vaan odottaa, että me käännymme hänen puoleensa. Olemme kuuliaisia hänen äänelleen. Herra vastasi, Herra sanoi hänelle, Gideonille siis, minä olen sinun kanssasi ja sinä voitat midianilaiset niin kuin yhden ainoan miehen. Tässä olisi paljon ajatuksia seuraavista jakeista, näistä jakeista. Mä en nyt mene siihen, että menisi liian pitkäksi tämä saarna. Mä tiivistän tätä, mä hyppään tuohon jakeeseen 25. Sinä yönä Herra sanoi hänelle, ensimmäinen Gideonin tehtävä tavallaan, joka tulee tavallaan vielä suuremmaksi, se suurenee ja suurenee se tehtävä. Sinä yönä Herra sanoi hänelle, ota härkä, joka isälläsi on, ja toinen 7-vuotias härkä, hajota Baalin alttari, joka isälläsi on, ja hakkaa maahan aserakarsikko, joka on sen vieressä. Baalit ja aserat on epäjumalia. Epäjumalia. Herra sanoi Gideonille, hajota Baalin alttarit. Hajota aserakarsikko. Tiedätkö, mitä Herra sanoo meille tällä hetkellä? Hajota kristikansa, hajota maahan Baalin alttari, ensin omasta elämästäsi, seurakunnastasi ja sen jälkeen tästä kansasta. Hajottakaa me maahan Baalin alttarit, epäjumalien alttarit. Mitä ne onkin ne epäjumalat meidän uskovien elämässä? Ne voi olla monia asioita. Hajotetaan maahan ne Baalin alttarit, epäjumalan alttarit, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Hajota maahan Baalin alttari, joka isälläsi on, ja hakkaa maahan aserakarsikko, joka on sen vieressä. Ja rakenna ladotusta kivistä alttari Herralle Jumalalle. Murretaan ensin ne Baalin alttarit Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja sen jälkeen laitetaan asiat kuntoon Herran kanssa. Koko kristikansa. Me tarvitaan tulevia päiviä varten, että me ollaan vahvoja Kristuksessa. Ja ne aserakarsikot, ne Baalin alttarit, meidän täytyy hajottaa meidän omasta elämästä, seurakunnista, mikäli semmoisia löytyy. Semmoinenkin asia, minkä Herra näytti 1,5 vuotta sitten isommassa konferenssissa, semmoisen näyn, että Jeesus Kristus seurakunnassa on pää, ja sitten monin paikoin oppi on noussut sen yläpuolelle. Mä saarnasin siitä. Ja Herra näytti semmoisella isolla luudalla, hän pyyhki pois ne. Se on epäjumalaa roskaa kaikki. Se voi se oppikin olla epäjumala, jos se nousee seurakunnassa Jeesuksen Kristuksen yläpuolelle. Ja se voi, silloin kun kiinnitetään huomiota vaan johonkin tiettyyn oppiin. Näin tapahtuu joka puolella maailmaa, myös Suomessa. Niin se oppi huomaamatta nouseekin sinne yläpuolelle. Ja Jeesus Kristus on sivulauseessa. Ja nyt meidän täytyy hajottaa ne Baalin alttarit. Henkilökohtaista elämästä, riippuvuudet, Jumalan tahdon vastaiset asiat. Herra kutsuu meitä hajottamaan maahan ne Baalin alttarit, sillä Herra haluaa luoda uutta. Hän haluaa täyttää meidät hänen voimallaan, hänen pyhän hengen voimallaan. Jeesus kutsuu meitä laittamaan elämämme linjaa hänen kanssaan. Hajotetaan ne Baalin alttarit. Me voidaan olla hajottamassa yhdessä Baalin alttareita, jumalattomia rakenteita tämän maan keskeltä. Jeesuksen nimessä. Tuo pieni rukoushetki, mikä otettiin tuossa alussa. Kun tämä maa ja uskovat oikeasti nöyrtyy.
rukoilemaan, polvistutaan Herra edessä. Mun pitää uudelleen, niin kauan, että mä näen, että jotain tapahtuu. Omalta osaltani julistaa. Sitten alkaa jytisemään hengessä. Kun se on meidän sydämen asenne, että me nöyrytään Jumala edessä. Ja yhdessä ihmiset alkaa rukoilemaan. Ollaan kuuliaisia kaikki valtioille Jumalalle. Ja ollaan rukousyhteydessä Herran kanssa. Nyt on aika hajottaa maahan ne Baalin alttarit. Mennään, tiivistän paljon tätä juttua. Tässä on mielenkiintoinen asia. Mennään tuonne Tuomarien kirja 7. lukuun. Sieltä jakeesta 1. Varhain seuraavana aamuna Jerubbaal, se on Gideon, ynnä kaikki väki, joka oli hänen kanssaan, leiriytyi Harodin lähteelle. Midianilaisten leiri taas oli siitä Mooren kukkulasta pohjoiseen päin tasangolla. Mutta Herra sanoi Gideonille, sinulla on kanssasi liian paljon väkeä, antaakseni Midianin heidän käsiinsä. Muuten Israel voisi kerskua minua vastaan ja sanoa, omaa käteeni vapauttinut. Herra halusi karsia kansasta pois niitä, jotka alkaisi julistamaan, että minä olen niin mahtava, me ollaan niin mahtavia, siksi me saatiin tämä voitto. Ja ihmisten usko ei kasva, ihmiset ei edes näkisi, että Jumala todellisuudessa oli se, joka teki ne ihmeelliset teot. Koska kun me ymmärretään, että Jumala tekee tällaisia tekoja, mitä me tässä kohta luetaan, Herran sama eilen, tänään ja iänkaikkisesti. Sama Jumala toimii, on meidän isämme tänä päivänä. Niin me ymmärrämme, kuinka suuri Jumala on. Kuinka Jumala on kaikkien meidän olosuhteiden yläpuolella. Hän on kaikkien elämän tilanteiden ja asioiden yläpuolella. Herra on koko ajan valmis auttamaan, kun me vaan käännymme hänen puoleensa. Hän on koko ajan tavallaan meitä varten. Valmiina, halukas auttaa. Mutta hän kutsuu ja odottaa sitä, että me halutaan lähestyä. Herra karsi tästä Gideonin sotajoukkoa tosi paljon. Julista siis kansan kuulen näin. Se, joka pelkää ja on arka, palatkoon takaisin ja väistyköön Kiliarin vuorilta. Ne, jotka pelkää, se tarkoittaa sitä, että ne ihmiset katsoo itseensä, eikä katso Jumalaa. Koska tässä tehtävässä, mikä Jumala oli suunnitteilla, niin tarvii täydellistä kuuliaisuutta Jumalalle. Ja turvaamista kaikkivaltiaisiin Jumalaan. Aamen. Ja jotka pelkää, ne katsoo, enhän minä pysty, en minä voimassani pysty. Ja sitten ne alkaa lähteä juokseen pakoon, ja Herra ei niiden kautta voi toteuttaa tätä tehtävänsä. Niin kansasta palasi takaisin 22 000, ja 10 000 jäi. Ja Herra sanoi Gideonille, vielä on väkeä liian paljon. Vie heidät alas veden ääreen, niin minä siellä heidät sinulle tutkin. Se, josta minä sinulle sanon, tämä lähteköön sinun kanssasi, se lähteköön kanssasi, mutta jokainen, josta minä sinulle sanon, tämä älköön lähtekö sinun kanssasi, se älköön lähtekö. Niin hän vei väen alas veden ääreen, ja Herra sanoi Gideonille, aseta erikseen jokainen, joka latkii vettä kielellä. Kielellään niin kuin koira latkii, ja samoin jokainen, joka laskeutuu polvilleen juomaan juodaksensa. Niiden luku, jotka latkivat kädestä suuhunsa, oli 300 miestä. Kaikki muu väki oli laskeutunut polvilleen juomaan vettä. Mitä tässä näissä jakeissa tapahtuu? Aseta erikseen jokainen, joka latkii vettä kielellään niin kuin koira latkii. Samoin jokainen, joka laskeutuu polvilleen juodaksensa. Sehän on selvää, että Jumala asetti jokaisen näiden soturin sydämeen samaan kutsun. Mä näytän tämän esimerkin. Tämä on Jumalan soturin asema ja asento. Polvistuminen osoittaa nöyrtymistä Jumalan edessä. Ja siihen, että mä en ole kenenkään yläpuolella. Mä tarvin Herra, kaikki valtias Jumala sinua.
tämä tulee olla myös kristikansan johtajilla asema. Me nähdään Suomessa, Euroopassa, maailmalla, myös kristikansan keskuudessa paljon johtamista, jossa on oma liha tullut kaiken esiin ja yläpuolelle. Ja Herra tulee puhdistamaan siitäkin seurakuntaansa. Tämä on Jumalan soturin asento. Tämä oli se asento, mihin Herra oli laittanut tasan varmasti jokaiselle heistä kutsun sydämeensä. Osa heistä piutpaat välitti Jumalan kutsusta. Vaan menivät juomaan, lakkimaan vettä tälleen. No, onko se nyt niin iso väli? Kun sä juot vettä tälleen, sä ensinnäkin sä piutpaat välität Jumalan antamasta kutsusta, joka oli mennä tämmöiseen asentoon. Ja latkia tästä vettä kielellä. Mä menen kohta tähän. Ne menivät polvilleen, tai ehkä joku on maaten siinä ja sitten lakkinut niin kuin koira. Eli tämmöiselle ihmiselle on ihan sama, mitä ympärillä tapahtuu, miten muille ihmisille käy, kunhan minä saan sitä, mitä minä haluan. Se kuvastaa itsekyyttä. Ja Jumalan soturit, tämä on Jumalan soturin asento, niin kuin mä sanoin. Toinen polvi kuvastaa sitä, että mä nöyryn yhä Jumalan edessä. Mä turvaan kaikessa, Herra, sinuun. Toinen jalka on lähtövalmiina. Heti kun Herralta käy käsky, mä oon menossa jo. Jumalan sota asuu, hengen miekka kädessä. Ja tässä asennossa Herra sanoi, latkin vettä. Mä katson koko ajan ympärille, mitä tapahtuu. Jos on tulossa vihollisia, mä oon saman tien lähdössä, valmiina lähdössä puolustamaan ihmisiä. Mä oon nöyrtynyt Jumalan edessä ja turvaan kaikessa Jumalaan. Mä oon valmis lähteä liikkeelle, kun käsky käy. Mä latkin vettä niin, että mä samalla seuraan ympäristöä. Eli mä otan muut ihmiset huomioon. Mä oon valmiina suojelemaan heti toisia, kun mä näen, että vihollinen on tulossa. Eikä niin, että minä ja ei kellekään mulle mitään väliä, mä täällä latkin vettä, koska minä haluan. Tämä oli se asento, johon Herra kehotti kaikki nämä soturit asettumaan. 300 heistä kuunteli sydämessä olevaa Jumalan kutsua. 300, huom. 30 000. Yli 30 000, 300. Niiden luku, jotka latkivat kädestä suuhunsa, oli 300 miestä. Kaikki muu väki oli laskeutunut polvilleen juomaan vettä. Silloin Herra sanoi Gideonille, niillä 300 miehellä, jotka latkivat, minä vapautan teidät. Anna Midianin sinun käsisi, kaikki muu väki menköön kotiinsa. Niillä 300 Herra sanoo, minä vapautan sinut, mä annan mun voimani, kaikki valtia Jumalan voimaan tähän tilanteeseen, ja te vapautatte hänen voimassaan teidän kansanne. Otetaan tuosta, koska tämä on ihan tärkeä juttu, koska Gideon oli vajavainen ihminen. Me nähdään monesta kohtiin, tuossa on sun mielenkiintoisia juttuja tuossa aikaisemmin. Gideon pyytää vahvistusta uudelleen ja uudelleen Herralta, koska hän haluaa olla varmattaa Herran kehotus, hän on tosi vajaavainen ja hän haluaa kaikessa turvata kaikki valtiaisiin Jumalaan. Ja tässäkin hän, Herra tietää meidät sydämen, meidän kaikki vajaavaisuudet ja asiat. Sinä yönä Herra sanoi hänelle, nouse ja käy leirin kimppuun, sillä minä annan sen sinun käsisi. Mutta jos sinä pelkäät käydä sen kimppuun, niin mene palvelijasi puuran kanssa alas leiriin. Herra ei suuttunut toki, ei Jumala suuttunut siitä, että me ollaan vajavaisia. Ja Gideonia, Herra tiesi, että Gideonia pelottaa se. Hän halusi rohkaista Gideonia uudelleen. Gideon joutui ottamaan uskon askeleen ensinnäkin hajottaakseen sen aserakarskot ja Baalin alttarin, jotka 6. luvussa hän hajotti. Tässä Herra rohkaisee ehkä ihmeellisellä tuntuvalla tavalla Gideonia.
kuuntele, mene palvelijasi puuran kanssa alas leiriin. Siis Kiidonin piti mennä vihollisleiriin, hampaisiin asti aseistettujen vihollisjoukkojen leirin tuntumaan, kuuntelemaan mitä siellä puhutaan. Se on Kiidonin ollut taas valtava uskon askel. Kiidon tietää, että totta kai jos ne viholliset näkee, mutta nehän tappaa mut välittömästi. Ei Kiidon tiedä yön pimeydessä, missä heillä on vartiomiehiä siellä. Joku vartiomiehistä näkee Kiidon, niin hän tappaa sen saman tien. Laittaa hälytyksen ja tappaa sen saman tien. Tämä on Kiidonille jälleen uskon askel. Ja olla täydellisen kuulijainen Jumalalle. Herra halusi tällä tavalla rohkaista Kiidonia. Ja kuuntele, mene sinne leiriin ja kuuntele, mitä siellä puhutaan. Sitten saat rohkeutta käydä leirin kimppuun. Niin hän meni palvelijansa puuran kanssa alas aina leirin etuvartijoiden luo. Midianilaisia, amalekilaisia ja kaikkia idän miehiä oli asettunut tasangolle niin paljon kuin heinäsirkkoja. Mieti. Niillä oli 300 miestä. Midianilaisia, amalekilaisia, kaikkia idän miehiä oli asettunut tasangolle niin paljon kuin heinäsirkkoja. Niin paljon oli vihollisjoukkoja. Hampaisiin asti aseistettuja vihollisjoukkoja. Jotkut Raamatun tutkijat on arvioineet, että jotkut arvioivat, että on ottaneet selvää sen aikaisista komppanioista, niin komppanioiden koosta, että se on ollut ehkä 135 000, ehkä 150 000, jotkut arvioivat, että se on ollut vielä paljon enemmän. Mutta se on ihan sama, että onko nyt tästä 50 000 tai 300 tai 500 000 näitä vihollisia, jos sulla on 300 miestä, niin inhimillisesti, eihän luonnollisesti jokainen tietää, että on mitään toivoa. Okei. Kun Kiidonin tuli sinne leiriin, niin muuan mies kertoi untansa toiselle. Hän sanoi, minä näin unta ja katso, ohra, leipä, kakku tuli pyörien midianilaisten leiriin. Se tuli teltalle saakka, iski siihen niin, että se kaatui ja käänsi sen ylös alaisin ja teltta jäi kumoon. Niin toinen vastasi ja sanoi, se ei ole mikään muu kuin israelilaisen Kiidionin Joan pojan miekka. Jumala antaa hänen käsinsä Midianin ja koko leirin. Herra suunnitteli niin, että hän puhui jumalattomien ihmisten mieleen unen aikana. Herra sanoi, että meipä kuuntele, mitä ne siellä sanoo. Herran tieto on ihmeelliseltä tuntuvia joskus. Hän odottaa meiltä uskon askelia ja kuuliaisuutta. Kun Kiidon oli kuullut kertomuksen unesta ja sen selityksen, niin hän kumartain rukoili. Oi, mä haluan, kun mä menen taivaan kotiin, mä haluan kyllä niin Kiidonin tavata nopeasti. Mä tunnen Kiidonin sen, mä luen tätä, sen hänen nöyryyden, hänen palavan halunsa kulkea Jumalan tahdossa. Hän ei korota itseään, hän korottaa yksin kaikkivaltiasta Jumalaa. Hän haluaa olla kuulijainen Herralle. Tässäkin hetkessä, mitä hän tekee ensimmäisenä, kun hän kuulee tämän vahvistuksen vihollisen suusta? Hän kumartaen rukoili. Hän rukoili kumartaen, ylistäen, kiittäen kaikkivaltiasta Jumalaa ensimmäisenä. Hän palasi sitten takaisin Israelin leiriin ja sanoi, nouskaa, sillä Herra antaa midianilaisten leirin teidän käsinne. Ja hän jakoi ne 300 miestä kolmeen joukkoon. Ja antoi heille kullekin käteen pasunan ja tyhjän saviruukun. Tulisoihtoruukussa. Mietipä nyt. Jos siellä olisi ollut semmoisia epäuskoääniä, ei tuo ole Jumalasta. Kiidon on mennyt sekaasi. Nyt lähdetään kaikki meneen täältä. Kiidon on tullut hulluksi. Ei tuo ole Jumalasta. Minä koen, että ei tuo ole Jumalasta. Ja minä koen tätä ja minä koen tuota. Mitään voittoa ei olisi tullut. Mutta Herra oli karsinut soturijoukoista ne, jotka on täydellisen kuuliaisia, että hän voi suorittaa tämän tehtävän.
Tai että nämä voi suorittaa Herran astiana tämän tehtävän, minkä Herran suunnitellut. Mä sanon tässä välissä, mielenkiintoinen asia, mitä Herra puhui mun sydämelle, niin kun mä kävin tätä läpi. Me tullaan näkemään, ei nyt justiin samanlaisia, mutta vastaavia, käsittämättömiä voittoja Jeesuksen Kristuksen astiana lopun ajassa. Amen. Kun me turvataan vaan Herraan, kaikki valtiasi Jumalaan. Herra karsii ne, jotka oikeasti laittaa elämänsä linjaa hänen kanssaan, haluaa olla kuuliaisia Jumalalle. Amen. Haluaa olla käytössä. Me tullaan näkemään kaikki valtiaan Jumalan aivan yliluonnollista ilmestymistä. Hän tulee näyttämään monilla tavoilla valtansa ja voimansa. Kolmesataa miestä. Siellä voi olla 150 000, voi olla 200, 300 000 sotilasta. Niitä on kuin heinäsirkkoja, heidän kameleillaan ei ollut määrää, niin kuin Raamattu sanoo. Niitä oli niin paljon kuin hiekkaa meren rannalla. Ja sitten Kiidon sanoo 300 miehelle, ottakaa asunnat käteen. Ja katsotaanpa tästä. Antoi heille kullekin käteen pasuunan ja tyhjän saviruukun, tulisoihtu ruukussa. Mietipä nyt, sulla on pasuuna kädessä ja tyhjä saviruukku ja tulisoihtu siellä. Ja teillä on 300 miestä, sä katsoit, mitä lukee, joo, 300, niitä on vuonna 150 000, hampaasi asti asetettua vihollista. Okei, että näillä sitten mennään niin kuin sotimaan. Mitä kävisi sun mielessä siinä kohtaa? Nyt on kyllä Kiidioni mennyt hulluksi, niin kuin mä sanoin. Jos hän ei olisi karsinut joukkoa, ei voi kuvitellakaan Herra, jos ei olisi karsinut joukkoa, mikä epäuskon ääni sieltä olisi kuulunut. Mutta Herra karsi, otti ne, valitsi tai karsi miehiä niin, että se oli 300 hänelle kuuliaista miestä. Aika huikea. Ja hän sanoi heille, tarkatkaa minua ja tehkää niin kuin minä. Niin minä olen, kun minä olen tullut leirin laitaan, niin tehkää niin kuin minä teen. Herra sanoi Kiideonille tarkat ohjeet, miten tehdä. 300 miestä, saviruuku kädessä. Ja sillä tuli soitu. Ja sitten ei muuta kuin vihollista kohti. Ei muuta kuin vihollista kohti. Saattaisiko hieman jännittää? Hän meni sinne vihollisen laitaan, leiriin, niin me kohta nähdään. Kun minä ja kaikki, jotka ovat minun kanssani, puhalamme pasunoihin, niin puhaltakaa tekin pasunoihin. Kaikkialla leirin ympärillä ja huutakaa Herran ja Kiidonin puolesta. Niin Kiidon ja ne 100 miestä, jotka olivat hänen kansansa, niitä oli 300 per osasto, tulivat leirin laitaan keskimmäisen yövartion alussa. Eli ne meni viholliseen, sillä 300 miestä ne meni vihollista kohti, vihollisen leirin laitaan. Uskon askeleet tarvii aina uskon askeleita. Minkälaisia uskon askeleita nämä 300 Kiidion ja nämä 300 miestä otti? Herra kutsuu meitä ottamaan meidän elämässä niitä uskon askeleita. Turvaamaan ja luottamaan Herraan. Pyytämään hänen apuaan kaikissa tilanteissa ja asioissa. Ja mitä me ymmärretään, mitä Herra puhuu, niin me tehdään se. Ollaan kuuliaisia kaikki valtiolle Jumalalle. Niin Kiidonen 100 miestä, jotka olivat hänen kanssaan, tulivat leirin laitaan keskimmäisen yövartion alussa. Vartijat olivat juuri asetetut paikoilleen. Silloin he puhalsivat pasunoihin ja särkivät saviruukut, jotka heillä oli käsissä. Herra antoi tarkat ohjeet, miten tehdä.
täsmälliset tarkat ohjeet, tehkää näin ja näin ja huutakaa näin ja näin. Ja kun ne ottivat uskon askeleita, tekivät tarkalleen mitä Herra sanoi ja ottivat niitä uskon askeleita, niin valtava voitto tuli. Ihmismielelle käsittämätön voitto. Niin ne kolme joukkoa puhalsivat pasunoihin, murskasivat saviruukut, tempasivat vasempaan käteensä tulisoihdut ja oikeaan pasunat, puhalsivat niihin ja huusivat Herran ja Gideonin miekka. Ja he seisoivat kukin paikallaan leirin ympärillä. Jälleen uskon askel. 300 miestä, pasunat kädessä. Saviruukku, tai tuli, tässä on enää tulisoihtu, kun saviruukut hajotettiin. Pitää seisoa vihollisen ympärillä niin, että ne näkee. Viholliset näkee hampaasi asti aseistetut viholliset, näkee sinut ja näkee sen koko joukon. Ja Herra sanoo, ja he seisovat kukin paikallaan leirin ympärillä. Herra käski heidän seisoa paikallaan leirin ympärillä. Mutta leirissä kaikki juoksevat sekaisin, kirkuivat ja pakenivat. Ja kun he puhalsivat noihin 300 pasunaa, niin Herra käänsi toisen miekan toista vastaan koko leirissä. Ja leiri pakeni Bet-Siftaan asti, Sereraan päin, Tappatin luona olevan Aabel-Meholan rantaan saakka. Ja Israelin miehet kutsuttiin koolle Naftalista, Asserista ja koko Manassesta ja he ajoivat midianilaisia takaa. Eli vasta sen jälkeen, kun voitto tuli, käsittämätön läpimurto, ihmismielelle käsittämätön voitto, 300 miehellä ilman laukauksen laukausta, ilman aseen asetta, kuuliaisuus, uskon askel oli Gideonin hänen sotilasjoukkonsa se ase. Kaikkivaltias Jumala oli heidän tukensa ja turvansa, johon he turvasivat kaikessa. Herra sanoo nyt tänä päivänä, että hän on valmis tekemään tässä kansassa samanlaisia asioita meidän kauttamme. Jos me halutaan, kuin moni tästä kansasta, kuin moni kristikansasta Suomessa on valmis olemaan kuuliaisia kuin Gideonin sotajoukot. Kuin moni tällä hetkellä, jos Herra karsi joukkoa, kuin moni Suomesta jäisi noihin sotajoukkoihin. Jeesus haluaa valmistaa ja varustaa meitä hänen pyhällä hengellä ja tulella. Jeesus haluaa, että meistä jokainen on valmis palvelemaan Herraa erilaisissa tehtävissä. Kyse ei ole sinun voimasta, ei ole sinun kyvystä tai kykenemättömyydestä. Kyse on kaikki valtiasta Jumalasta, hänen voimastaan, hänen kyvyistään. Meidän Jumalamme on sama Jumala kuin mitä se oli Gideonin aikana. Jumala on aina ollut sama, hän on aina sama. Herra tekee samoja tekoja tänä päivänä, kun hän teki Gideonin aikana. Sanonko aamen? Aamen. Yksi aamen. Kokouksen aikana. Minkälainen Jumala meillä on, jota me palvellaan? Kuin suuri hän on. Hän on kaikki valtias. Hän on pyhä ja hän on hyvä Jumala. Hän on rakastava Jumala. Hän haluaa meitä auttaa jatkuvasti. Hän kutsuu meitä, kristikansaa, hänen lähelleen, että hän voi varustaa meidät. Murtamaan niitä vihollisen rivistöjä. Vapauttamaan ihmisiä saatanan vallasta henkilökohtaisella tasolla, kaupungeittain, maittain, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Usein täytyy väkevä mies sitoa ensin ja tuottaa hengellinen ikään kuin läpimurto. Ihanko tässä tuli läpimurto, viholliset kirkkuen juoksi pakoon. Uskon askeleet tuo sen voiton ja läpimurron. Herra kutsuu meitä ottamaan niitä uskon askeleita ja luottamaan hänen kaikissa tilanteissa. Jos susta tuntuu, että vihollinen käy sun ympäri ja pyöry sun ympärillä, tiedä, että Jeesuksella Kristuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Hän on valmis auttamaan sua. Hän haluaa täyttää sut hänen voimallaan, kun sä olet vaan turvaa sillä asenteella, että sä luotat ja turvaat kaikki valtiesi Jumalaan. Turvaat meidän Herraamme Jeesuksen Kristukseen.
Hän haluaa tuoda meille näitä samankaltaisia voittoja, siis monissa meidän elämän tilanteissa ja asioissa. Vaikka tuntuu, että ylitse pääsemätön vihollinen tai seinä vastassa. Etkö Jumala tekee tiet sinne, missä ei tietä ole? Hän murtaa ne seinät. Hän murtaa kahleet. Hän tuo virrat erämaahan. Meidän Herramme on totisesti kaikki valtias. Kuka haluaa olla kuulijainen niin kuin Gideonin sotajoukko? Kuka haluaa valmistua ja varustautua? Ei ole kyse, että oletko mies tai nainen, nuori tai vanha, tai mikä yhteiskunnallinen asemasi. Kyse on siitä, että haluatko seurata Jeesusta. Jeesus on valmis tekemään meidän kautta, hänen omiensa kautta tässä lopun ajassa. Me tullaan näkemään Jeesuksen Kristuksen sellaista voimaa, että me voidaan edes tajuta. Ja hän kutsuu tällä hetkellä, meidän rakas Herramme Jeesus Kristus kutsuu meitä tällä hetkellä. Kuka haluaa olla minun astiani? Kenet minä lähetän, kysyy Herra. Onko täällä ihmisiä, onko kotikatsomassa ihmisiä, jotka sanovat Herralle, että tässä olen, lähetä minut. Herra kutsuu koko kristikansaa tällä hetkellä antamaan meidän itsemme koko elämämme Herran alttarille. Jeesus haluaa puhdistaa ja uudistaa, vahvistaa ja voimistaa. Herra haluaa tehdä meidät sen kaltaisiksi, että meillä on hengen korvat auki, hengen silmät auki. Ilman aktiivista rukouselämää ne ei aukea, ne hengen korvat ja hengen silmät. Tämä se, että olivat täysin kuuliaisia Jumalalle, on se, että nämä 300 miestä, jotka Herra loppujen lopuksi valitsi, ne oli täsmälleen Jumalan heille antaman kutsun mukaisessa nöyrän sotilaan asennossa, jota mä kuvasin tuossa. Se kuvastaa sitä, että he ovat rukoilevia ihmisiä. He haluavat seurata Herraa, hänen tahtoaan. Mulla on viime aikoina pitänyt monia kertoa sanoa, joka mä näen, mihin me ollaan menossa kansakuntana tässä maailmassa. Monella tavalla on tulossa hyvää seurakuntaa nousemassa ylös. Jeesus valmistaa seurakuntaansa. Monia myrskyjä on tulossa. Ja ne myrskyt täytyy tulla, että jumalattomat rakenteet voi murtua. Herra kutsuu meitä, sinua ja minua, olemaan Gideonin sotajoukon armeijassa. Niin sanotusti. Eli kuuliaisena Herralle, nöyrällä soturin asenteella. Tässä olen, Herra. Ja kuunnellaan vaan hyvää paimenta, Herra, sinua. Me ollaan tässä valmiina lähtemään. Me ollaan valmiina auttamaan toisia. Me nöyrytään, Herra, sun edessäsi. Etsitään vaan, Jeesus Kristus, Herra, sun kunniaasi. Kaikki kiitos, kaikki ylistys ja kaikki kunnia, Herra Jeesus Kristus, sinulle, sun pyhälle nimellesi. Valmiina auttamaan muita. Valmiina lähtemään liikkeelle, heti kun Herran käsky käy. Tähän Jeesus Kristus, meidän Herramme ja vapahtajamme, seurakunnan pää, kutsuu joka ikistä kristittyä tässä maassa. Kuinka moni on valmis, on halukas menemään siihen Gideonin armeijaan? Kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Jeesus. Se mitä mä koin, mä kävin tätä saarnaa läpi, mä jo lyhyesti sanoin tuossa, että Herra on tekemässä tämän kaltaisia asioita, todella voimakkaita läpimurtoja hänen seurakuntansa kautta tulevina päivinä. Me tullaan näkemään Jumalan yliluonnollista ilmentymistä. Herra vaan kyselee, kuka haluaa olla mukana. Kuka on halukas antamaan omaa elämänsä Herran alttarille. Ja sanoo, tässä olen, Herra. Mä nöyryn sun edessäsi. Mä annan kaikki asiat sinulle. Koko elämäni, Herra, sinulle.
tässä olen, valmista minut, varusta minut ja lähetä minut. Kiitos Herra, korkein olet sinä kaikki valtias Jumala. Oi pyhä, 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 olet sinä Herra Jumala kaikki valtias. Ikiaikojen isä, Israelin Jumala. Kiitos ylistys ja kunnia Herra sinun pyhälle nimellesi. Kiitos Herra, että meillä on sinun kaltaisesi Jumala. Ylivertainen Jumala. Kiitos Herra, että sinä olet ollut aina sama. Sinä olet sama tänään ja olet sama huomenna. Kiitos pyhä isä, ikiaikojen Jumala. Jeesuksen Kristuksen nimessä siitä ymmärryksestä, että Herra sinä tulet näyttämään sun voimasi, kaikki valtiutesi. Tässä lopun ajassa monella monella tavalla, aivan yliluonnollisella tavalla me tullaan näkemään, Herra Jeesus Kristus, sun valtasi, sun voimasi, ikiaikojen Jumala, sun todellinen kaikki valtiutesi. Kiitos pyhä, ikiaikojen isä. Kiitos ylistys ja kunnia, Herra sinun pyhälle nimellesi. Korkein olet sinä, Herra Jumala, kaikki valtias, taivaan ja maan luoja. Oi pyhä, ikiaikojen isä. Kiitos Herra Jeesus Kristus, mestari, totisesti, että meillä on sinun kaltaisesi Herra ja johtaja. Kiitos Herra, että sä valmistat, sä varustat, sä kutsut meitä sun omiasi. Mä rukoilen Herra, laske rukouksen henki tähän maahan. Laske Herra rukouksen henki Jeesus Kristus Kristi kansan keskelle. Laske rukouksen henki. Mä vetoan isä sun tahtoosi, sun omaa sanasi. Jeesus Kristus, sun nimessäsi, mä vetoan kaikki valtias Jumala sinuun. Mä tiedän, että meidän jokaisen täytyy tehdä rukouselämässäkin oma päätös. Se on oma päätös. Rukoilenko minä vai teenkö mä jotain aina muuta asioita? Nyt on aika tehdä niin, että on ollut aina aika. Mutta siten, että laitetaan ajantaulumme kuntoon niin, että niistä kaikista asioista, mitä me päivän aikana tehdään, niin lahjoitetaan niin sanotusti. Tai mitä nyt sanaa haluan käyttää. Annetaan. Annetaan ennemmin. Annetaan aikaamme Herralle. Annetaan aikaamme Herralle. Hän haluaa meidät valmistaa. Hän haluaa varustaa. Hän haluaa käyttää meitä kaikkia. Ihan kaikkia. Kiitos taivaana vaan luoja, iänkaikkinen isä. Kiitos isä Jeesuksen nimessä. Mä pyydän Herra, jokainen joka haluaa puhdistaa elämänsä. Mulla tulee semmoinen ajatus mieleen, että joku oot ehkä mennyt Herran tietä syrjään. Joku saattaa miettiä, että onko enää anteeksi antoa Herralla sua kohtaan. Tai onko sä mennyt liian kauas. Tai sä oot liian monta kertaa langennut, tai sä oot liian kauas mennyt Herrasta. Niin tiedätkö, isä kutsuu sua kädet auki. Hän kutsuu sua, tule lapseni luokseni. Tule lapseni luokseni. Herralla rakkautta meitä kohtaan, hän kutsuu sinuakin. Vaikka vihollinen työntää sun päähän, että sä et ole arvollinen, sä et ole kykenevä, sä oot mennyt liian kauas Herrasta. Jeesus kutsuu sua uudistamaan suhteessa hänen kanssaan. Hän kutsuu sua lähelle ja hän haluaa eheyttää sinua. Hän haluaa rakastaa sinut eheäksi. Hän haluaa varustaa sinut pyhällä hengellä ja tulella. Herra haluaa pukea meidän päällemme Jumalan koko sota-asuun, joka on hengen maailmassa todellista. Se on todellista. Kiitos taivaan ja maan luoja. Kiitos pyhä ja hyvä ikiaikojen isä, kirkkauden isä, Jeesuksen nimessä. Oh, kiitos Herra tästä sanasta. Kiitos Herra tästä lupauksesta. Ja mitä sä oot tulossa tekemään käsittämättömiä asioita, kuten teit Kiidonin sotajoukon kautta. Kiitos Herra, että me tullaan näkemään. Mä annan taas kerran tässä, en voi muiden puolesta tehdä sitä. Mä sanon taas tässä, pyhä isä, isä rakas, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Minä annan taas kerran itseni, niin kuin joka päivä. Täysinä kokonaan, isä sun alttarillesi, Herra Jeesus Kristus, sinun nimessäsi.
Haluan olla täydellisen kuulijainen, Herra, sinulle. Haluan, Jeesus, seurata sinua, sun tahtoasi, sun sanaasi, tuli mitä tuli. Tässä olen. Käytä minua, Herra, niin kuin sinä tahdot. Jeesus, sun nimessäsi. Amen.